Ollaanko me valmiita? Thank you.
Savua. Okei. Okay. Thank you, thank you. Sitten mennään vähän raskaampaan meininkiin. Siinä vaiheessa, kun tää mulle ilmoitettiin, että tää biisi tulee listalle, niin mä sain pienen hermoromahduksen, pari unetonta yötä ja vähän kaikkea muutakin. Aha. Huomaatteko te, nyt tulee kahva kitara. Nyt ruvetaan vähän vinguttelemaan. Ollaanko me valmiina? Pistetäänkö me yksi panttera tulee tähän tälle porukalle? Rivedanssista täysillä. Biisi kulkee meidän... Mennään sitten. Lining up the
thank you. Elä sisko huua. Mä oon herkkä ihminen. Ei mulle saa huutaa, kun mä oon niin herkkä. Sit mennään ihan meikäläisen lempparibiisiin. Siis tästä... Mun lemppari, se on niin paljon lemppari, että tota... En mä tiedä, mutta tää on ihan... Tää antaa tuhansia pieniä. Tän on yleensä laulannut semmonen 1,60 metriä äijä. Nyt laulaa 1,82 metriä Emma! Sing me a song, yeah.
Tosta biisistä ei koskaan saa niinku tarpeeksi. Ei sitten ikinä. Sitten onks täällä hei Manowar-ystäviä? Alright. Ihan teitä varten. Yksi tipalle Manowaria. Ei paranoidi, ei tuu. No nyt. Down.
mitä ihmiset. Se olisi niinku sitten Pauttiaarallaan niinku viimmonen. Paljonks kello? Puo kaks? Joo, eli viimeinen biisi, hei, jalomerkki tulee, menkää nyt äkkiä hakee kaljaa. Tän biisin myötä haluan toivottaa teille hyvää yötä, kauniita unia, oman kuulon kuvia, mitä vielä. Kaikkea hyvää!